Se on lauantai. Hyvää huomentapäivää. Tänään tutustutaan Ellivuoreen. Käydään siellä vähän kävelemässä ja sitten tullaan takas mökille ja paistellaan kalaa ja lettuja. Tässä vaimoa odotellessa niin voi vaikka pelata mölkkyä. Viisi tikkaa. Mun ennätys on muistaakseni 42. Katsotaan paljon nyt tulee. Seitsemä, 11, 19, 25, 30. Me ollaan täällä Ellivuorella ja lähdetään vähän talsimaan. Päivää! Nyt mennään Kivilinnaan. Mukavaa nousua nyt taas. Tulee muuten lämmin. Siitäkö meinaat mennä? Niin. Häntä heiluu ja haukkuu. Häntä heiluu ja haukkuu. Tuut sä haistelee vähän tuut. No. Hieno paikka kerta kaikkiaan. Saatiin Heidiltä ja Juhalta tämmöiset hienot retkituolit. Kiitos. Nyt niillä on käyttöä. Laitetaan kahvit tulemaan. Oi, oi, oi. Älä hörpi. Niin iso rukka nyt, eihän se mahu mun kättä. Meillä ei mitään sihvilöitä käytetä. No nyt tulee mun keittämästä pannukahvista totuus. Hyvää kahvia on. No niin, siitä kuulitte. Hatserin suklaan kanssa. Kyllä tää on kypsää. Kyllähän sen näkee. Vai haluu välttämättä testata? On, se on ihan hyvä. Lähdetään sisään. Se on syödä. Hyvä. Siinä, ole hyvä. Kiitos. Mä haen puit. Joo. Tämmösiä tunnelmia lopetetaan täältä videoiden osalta tämä reissu. Huomenna aamulla haetaan poitsua, lähdetään kotiin päin.
Pihdan Lammi. Aivan upea paikka. Suosittelen lämpimästi kaikille. Tasokas. Kaikki mukavuudet sisällä ja... Ai ai.